Tässä on mun kummisetä Seppo. Seppo on ollut mulle tosi läheinen jo lapsesta asti. Mut nyt meidän väliin on tullut thaimaalainen nainen. Täällä on Ville, minun haavanssi tullut tieltä. Hieno fiilis. Eikö sä lähetä sille rahaa? Lähetän joo. Sä luulet sen olevan rakkautta, etkä kiitollisuutta? Kyllä, minä luulen. Oot sä varma siitä? Sä vaati graap. Kiis, kiis, kiis. Good night, but nice. Lähetään kahtoon. Onko se rakkautta? Niin, ja kuka alistaa ketäkin. No oikeastaan pelottaa, kun mulla on semmoinen fiilis, että kukka ei ole ikinä ennen rakastanut niin paljon kuin nyt. Mä en usko, että voi olla rakkautta, jos ei se ole tasapainoa. Mun maailmankuvaan ei mene semmoinen suuri, niin. Ymmärrät sä? Joo, mutta miten? Jos sinä opetat minua rakkaus, niin voisi sanoa, että elä opeta issees naimaa. How can you know when is it prostitution and when is it true love? Miten sinä käyttäyt, miten sinä puhut? Se on aika halventavaa, joku raja sinä. I have your wallet and I don't trust that your relationship is not about money. Olis lähtee niinku peliä pelaamaan, että minä haluan olla voittaja tässä. Haluan nöyryttää sinut!